Ja lampę wyłączyłem, bo nie będę robić lampę. No i tak to potem na komputerze przerabia. Weź jakby zdjęcie. Arvoisa yleisö, tervetuloa Särkänniemen delfinaarioon. Dobre są. Minun nimeni on Petri. Täällä tänään kanssani delfiinejä kouluttamassa Kimsi ja Janno. Ja tuossa vielä tämän näytöksen päätähdet, kaksi vauhdikasta veljestä, Leevi ja Heverti. Ja esitellään pikaisesti kaksikko, isoveli Leevi, ikää 18 vuotta ja delfiineistä 5. Leevi pitää paljon voimaa vaativista tehtävistä ja esitteleekin teille tuon voimansa lähteen, eli delfiinien pyrstön. Se mahdollistaa vauhdikkaan uinnin, mutta toki pyrstöä voi käyttää myös yleisön tervehtimiseen. Näin tekee Leevi. Jannon vierestä löytyy Leevi, 3 vuotta nuorempi pikkuveli Evertti. Everttikin on jo täysikasvuisen delfiinin kokoinen, joten paras tapa tunnistaa Evertti on tarkkailla käyttäytymistä. Kaikkien pikkupoikien tapaan Eetullakin on hieman enemmän vauhtia kuin muilla kaveruksilla. Evertti myös itsensä pikkupoikamaiseen tapaan esittelee, syljeskelee. Näette samalla sen, kuinka delfiinit voi poistaa ylimääräisen veden pois suustaan. Tarvitaan nesteen, sen delfiini saa syömistään ravinnosta ja ylimääräiselle vedelle käy näin. Mallia näyttää Eetu. Cieszy, cieszy. Nie wiem gdzie. Vähän esikoitua Evertti vauhdista. Zrobiłem za duże zbliżenie, nie? To nie, Kyseessä on siis kulmakuuden delfiini, hammasvalaisiin Widziałeś kuuluva kiedyś takie przedstawienie? Co? Widziałeś takie przedstawienie? No przylubiłem się, żeby Katsotaan yksi tapa erottaa delfiinit ja muut valaat kaloista. Se on pyrstön liike, pyrstön liike näkyy hyvin selkäuintikierroksella, jotenka lähtee Leevi. Nie.
kouluttajansa, mutta siinä Levin selkäoikakierroksessa näkyy hyvin tuo pyrstön liike. Ja tuota uintia sitä ohjaillaan kylkevillä. Kylkevistä löytyy lähes samankaltaiset muut kuin meillä ihmisillä on kämmenissä. Pyrstöstähän ei kyllä, luita löydy, mutta kylkevistä löytyy ja sen lisäksi, että niillä ohjaillaan, niin niillä voi tervehtiä myös yleisöä. Delfiinien maailma, se on täynnä ääniä. Delfiinit osaavat itsekin äänellä monin eri tavoin, eli erilaiset vihellykset ja naksahtelusarjat. Ne ovat tyypillisiä ääniä delfiineille. Tässä sitten yksi tapa äänellä, kun kyseessä on pojat, niin pitäisi kuulua katsomoon asti. Se oli Leevi ja varmistaa vielä, että kaikki kuulivat ja annetaan puheenvuoron Eetulle. Molemmilla pojilla olivat suut auki. Ääni ei tule delfiinin suusta, vaan päällä olevasta hengitysaukosta. Ja tuo hengitysaukon sijainti paljastuu teille kohta, kun Evertti tulee sen lähemmäksi teitä ja puhaltelee ilmatuksia hengitysaukostaan. Kyllä żarcie. Se, että delfiinit tekevät tehtäviä yhdessä ja vielä paljon yhtäaikaisesti, se ei ole niin vaativaa kuin voisin kuvitella. Luonnossakin delfiinit usein saalistavat ja matkaavat yhdessä ja tästä sitten veljesten yhteinen pallonpalautustehtävä. Nokkelivat varmaan päättelevät, että kaikki ei mennyt niin kuin piti. Ja turha etsiä syyllistä altaasta, kun haaditaan lounateille uusi mahdollisuus. Ja näin, hieno suoritus pojilta. Przewiduje reakcję Alina Dąża. Słucham? Przewiduje reakcję Alina Dąża. Eetun paras tuntomerkki oli siis vauhtia. Vauhti näkyy yleensä myös kuperkeikkatehtävässä. Tässä siis Evertti ja vauhdikkaat kuperkeikat. Siinä vauhdissa siis tuotuksemme Evertti. Leevi esittelee seuraavaksi oman pallohyppynsä. Przewiduje coś. Ja ensimmäisellä yrittämällä Leevi tutustuu altaan pohjaan. Pitäisi olla tuttu. Ja nyt sitten Leevi hieman peryttelee ennen pallohyppyä, eli tässä spiraalihyppy. Lämpiminen eli kohti palloa.
Niesamowite zwierzęta. Sakra. Eli ei aivan mennyt niin kuin oli suunniteltu. Paolo roikkuu edelleen siellä. Ei ole koskettu. Nie. Eivät yrittää sillä vai itseään ja yleisöä. Leevi vielä kerran. Ja näin kolmas kerta toden sanoi. Ja tuloksena hyvin Paavo Rykuri. Seuraavaksi vannetehtävä, jossa Evertti on edistynyt harjoittelussa niin, että itse asiassa tuo Tuopuksemme on tämän tehtävän mestari täällä meillä. Kyseessä on nelosvanne hyppy ja kohta näyttää siltä, että ei tule säisiin. Parhaimmillaan tehtiin voimakas pyystö ja sulava odotus. Se mahdollistaa lähes 40 nopeuden tuollaisissa lyhyissä pyrähdyksissä ja vauhdikkaampaa menoa tarjoilee Leevi. Kurwa, wszystko wszędzie. Bardzo szybko hamowuje. Seurauksena komea aallokko ja siinä pinnalla vilahteli aina välillä myös delfiinien kolmiomainen selkäävä. Ja tuo selkäävä tarkoituksena on tasapainottaa tuota delfiinien uitia saman tapaan kuin laivan tai veneen köliin. Pallon tehtävät ovat olleet aina erittäin suosittuja johtuen siitä, että pallo on ollut aina erittäin suosittu lelu delfiinien keskuudessa ja monet tehtävistä ovat sitten saaneet alkunsa delfiinien omista leikeistä. Vastaan mitä Evertti pääsee esittelemään, Evertti esittelee taitonsa suoripallon kanssa. Hieno kuljetus loppui aivan viime hetkellä. Ja nyt sitten Evertti on sitä mieltä, että tuli kuljeteltua tarpeeksi. Katsotaan vielä uusi ja vauhdikkaampi kierros. Kyllä Evertti tämän tehtävän osaa niin kuin näkyy. Aina meillä on kiva kokeilla kouluttajaa, mutta Evertiltä katsotaan millainen on isoveljen suoritus. Leevi pääsee esittelemään korintekijän taitoja ja taitaa lähteä myös pikkuveli mukaan, eli kyseessä on olympialaishenkinen koripalloottelu. Tärkeintä ei ole voittoa osanotto. Ja katsotaan sitten, kumpi voittaa. Violettipallo Leeville, kaksivälinen pallo Evertille, tuoriot toisessa päässä allasta ja nyt siellä sitten pelaajat pitäisi saada lähtöpaikalla ja näin peli käyntiin. Evertti kiinnittää ensimmäisenä korille, mutta heittää ohi ja nyt on sitten Leevin mahdollisuus. Eli voittaja on tässä isoveli Leevi. Lopulta Paavo koriin sai, mutta tällä kertaa parempi oli isoveli.
Tuossa äsken kerroin, että monet tehtävät ovat saaneet alkunsa delfiinien leikeistä. Tämä seuraava tehtävä sai alkunsa siitä, että tuolla altaassa oli leluna tavallinen lasten potta. Tuolla potalla delfiinit sitten aina välillä myös leikkivät, pyrkivät pyörittämään sitä pullomaisen muodonsa ympärillä. Tilalle vaihtui rengas ja tässä lopputulos. Pikkuveli malttanut pysyä paikalla, vaan pyöritteli. Ja pyörittelee edelleen. Olisi voinut lopettaa kyllä jo hetken aikaa sitten, mutta eipä siinä ei ole jäädä malta kuunnella kouluttaja pillin vihellistä. Tässä sitten seuraavaksi yhteistehtävä. Ja yhteistehtävässä tärkeintä on se, että se tosiaan on yhtäaikainen. Janna ja Kirsi heittävät altaaseen 2 mannetta ja niistä pitäisi 2 delfiinin yhtäaikaisesti hypätä. Ja veli sitä kopea yhtäaikainen suoritus. Ja tuohon komeaan vannehytty. Siihen on myös meidän tullut aika pikkuhiljaa lopetella. Meillä oli hauskaa. Toivottavasti sekin viihdyitte ja opitte ainakin jotain uutta eläimestä nimeltä pullomuodon delfiini. Tässä veljeksiä vielä vauhdin kurmassa. Nyt jos teillä on vielä jotain kysymyksiä delfiineistä tai kouluttamisesta, meillä on hetki aikaa vastailla kysymyksiin ja lähettää teitä ja köydetkin poistuvat, eli delfiinejä pääsee katsomaan siitä lasin takaa. Meidän delfiinien puolesta kiitoksia käytöstä, hauskaa sunnuntaina jatkoa ja hei hei! Można jeszcze zdjęcia porobić? Co? Idziemy? Nie wiem, ale jak się wszyscy